Enoks. No niin, morjesta Juha. No terve Markku. Missäs me ollaan? Me ollaan Puisto TV-studiossa taas. Ulkoilmastudio näin mä. Joo. Kyllä. Hienoa, me ollaan täällä Ajurinmäellä. Eli Sellon vieressä, Leppävaarassa. Sellon vieressä, joo. Leppävaarassa. Ja tää on toinen jakso Puisto TV:tä. No niin, mä ehdin sen ensimmäisen jo katsoa tossa. Tosi hyvä. Ekas jaksossa käsiteltiin Lapland O-Weekia ja nyt vedetään Helsinki Night Challenge. Meillä on Helsinki Night Challenge ilman muuta ja tässä Puisto TV on palannut niin sanotusti rikospaikalle. Tämähän oli yksi haastavampia keikkoja. Joo, 2018 syksyllä. Joo. Meillä oli huikea kisa tässä meneillään. Joo. Vedettiin tuossa niinku alhaalla Leppävaaran kortteleissa ja sitten noustiin tähän mäelle. Ja mitä täällä tapahtuu, Markku? No, niin kuin tuossa kuvasta ympäriltä näkyy, niin tässä on vallihautoja ja meillä pääsi hyvinkin lentävä keskustelu lähtöön siitä niin sanotusta vallihauta reunaviivan paksuudesta, jos muistat. Kyllä, siis sprinttisuunnistuksen sääntöjen mukaanhan paksua viivaa ei saa ylittää, eli tostakaan ei saa mennä, vaikka pääsis ylös, niin ei saa mennä, vaan pitää kiertää. No nimenomaan, joo. Joo, mutta kaikki oli kiertäneet. Mä muistan sen hetken, kun tähän mäelle tultiin ja pitää vähän ruveta katsoa, että missä se rasti on, eka rasti on. Ja siis tästä pyöri niinku lamppupäisiä suunnista aivan sinne tänne. Nimenomaan, ja jos puhutaan niin kuin HNC:stä, eli Helsinki Night Challengeista, okei, nyt ei olla vielä H:ssa eli Helsingissä, mutta nightia oli ja challengeakin oli. Kyllä, joo. Todellakin. Kyllä, se, niin, C-kirjain. Challenge. No todella. Mitä se tarkoittaa? Joo. Siis miten tämä niinku eroaa mun mielestä tavallisesta sprintistä, niin challengeissa tässä on aina pitää olla niinku joku jekku. Siis semmonen niinku joku ratamestarin etukäteen miettimä ansa, mihin suurin osa meistä sitten joko tahattomasti tai tahallaan lankeaa. Se on ainakin se challenge ja kyllä, että mitä sitä oot mieltä? Joo, ja siis Puisto TV suunnattu harrastajasuunnistajille, niin kuin me, eli puistosuunnistajille. Niin. Ja me todellakin mennään lankaa. Radallahan on myöskin niin kuin ihan kovia menijöitä, mutta mulle se C pitää sisällään myöskin niin kuin semmosia juttuja kuin, että tulee pimeä, on märkää. Nyt tällä hetkellä me ollaan täällä niin kuin sumu hävitti tuosta se Leppävaaran korkean tornitalon. Se oli vielä 5 minuuttia sitten tuossa kuvissa, mutta ei ole enää. Joo, ja sumusta ja sateesta ja pimeydestä puheen ollen, eli tästä night-konseptista, niin mehän ollaan jo ikämiehiä, niin meillä on tämä näköongelma. Ja sehän tarkoittaa myös sitä, että silmälasit huurtuu kautta menee sumeeksi ja sitten tarvitaan jo vähän tämmöistä kaiken näköistä niin kuin apuvälinettä, että näkee yleensä missä niin kuin mennään. Mä itse käytän kompassissa tämmöistä isoa luuppia, että sillä näkee sen tai jotain siitä kartasta. Aika 22.50. Jalka kesti, lasien läpi ei nähnyt. Piti mennä varman päälle, mutta... Aivan, ja sit voi tulla niinku jotain yllättäviä challengeja, niinku esimerkiksi mitä mulle kävi tässä syksyllä Viikissä. Että valo sammu, ja oli vielä jäljellä yhdet tiheikkörastit ja 5 muuta rastia, mutta porukkaa löytyi paljon, niin sitten mentiin peesaamalla. Joo. Ja tosiaan tämä H vielä, se Helsinki. Nyt me ollaan siis Espoossa. Niin, tämä ei kuitenkaan ENC. Niin, ei ole ENC. Puiston sisäiset keskustelussa kyllä niinku korostuu vielä tämä Helsinki, Espoo. Ja ainakin joillakin meistä. Kauniainen ja muu asetelma. Mutta me haluttiin ottaa tämä Ajurinmäki mukaan kuitenkin, että me ollaan tässä Kehä Ykkösen kupeessa ja niinku, vielä kuitenkin niinku ihan kaupunkialueella. Todellakin. Sitten vielä tuosta niinku Helsingistä yleisesti, niin mun mielestä siis keskeistä tässä on se, että tämä on urbaanissa ympäristössä. Että tämä ei ole niinkään niinku metsäsuunnistusta, tai ainakaan pelkästään metsäsuunnistusta. No, en mä tiedä sitten. Tuossa juteltiin aikaisemmin, niin kuitenkin metsä tuntuu olevan myös aika tärkeä elementti näissä HNC-kilpailuissa, vai mitä sä oot itse mieltä? Kyllä, ehdottomasti, että rengasvalinta, millä kengillä lähetään ja kaikkea muuta. Niin, no etukäteispekulaatiot ja sitten nämä jälkispekulaatiot, niin nehän on tämän homman yksi ihan niin kuin keskeisin suola. Mutta Markku, hei, no. Meillä on suunnitelma käydä 5 klassikkopaikkaa HNC:stä, ja tämä Ajurinmäki on vasta ensimmäinen. No niin, säästetään nyt jotain juttuja sinne muuallekin vielä. Ilman muuta. Mutta että tämä Ajurinmäki ensimmäinen aivan niin kuin klassikkomäki HNC:ssä ja puiston sisäisessä kisassa. Puiston
jälkispekuloinnissa on todella monta kertaa tullut esille se, että saiko jonkun mustan viivan ylittää, alittaa vai mennä läpi. Vaihtoehtoja monia. Nyt kun ollaan täällä Ajurinmäessä, niin tässä on hyvä esimerkki siitä, että kun on vallihautaa, voiko vallihaudan ylittää kartan mukaan tai ylipäätänsä pääseekö siinä yli? Me ollaan tosi monta kertaa oikein millimetrin jollain sadasosa mitattu, että oliko se viiva nyt sitten se 0,1 vai 0,3 vai mitä millimetriä paksu, niin osa meistä on sitä mieltä, että jos siitä niinku pääsee yli, niin sen kun menee. Pitää katsoa, onko yksi vai kaksi läpökäin. Yksi. Ja nyt tässä, missä seison parhaillaan, niin jos katsoo, niin tässä on tuommoinen 2-3 metriä leveä, 2-3 metriä syvä aukko, niin kyllä siinä melkoinen vanha Carl Lewis tai vastaava Tommy Evilla tarvii olla, että tuosta yli menee turvallisesti. Eli ei mentäisi, vaikka olisi kuinka ohutta viivaa kartassa. No niin, moi Mika. Moi Markku. Missäs nolla? Jaa, nyt ollaan siirrytty Malmin kartanoon ja itse asiassa huipulle, eikö niin? Helsingissä. Toden totta, kaupunki vaihtui. Joo. Tämähän on ihan legendaarinen mesta HNC:lle. Todella. Tämä ikuinen kysymys, yli vai kiertäen? Niin, nyt ollaan Malmin kartanon mäen päällä, eli ollaan menossa yli. Joo. Tavallaan, että ei lähdetty kiertämään. Mitä sä teit muuta? Lähit sä kiertää vai tulit sä yli? No, täällä on pari kertaa tullut juostua ja niin. Olisiko ne mennyt vähän 50-50 tähän mennessä, että ekalla kerralla henkseleit paukutelleen, kyllä mä tosta huikkasen yli ihan tosta vaan ja joo. Tokalla kerralla muistin, että ei ehkä kannata. Mitä sitä? Mä kiersin molemmilla kerralla, mutta mä hukkasin itteni toisella kerralla, että se molemmat kierrot meni, sanoinko mihin? No, mutta sä oot kuitenkin täällä, et sä ihan hukkaa mennyt. Nimenomaan. Joo. Paha paikka. 2018 Malmin kartano. Osepuistollahan on tietysti tiukka pistekisa HNC:ssä aina syksyisin ja formula pisteillä mennään. Suosii muuten osanottoa, osallistumista hyvin. Ja finaali oli täällä Malmin kartanossa ja mulla oli sellainen johto pistekisassa, että tarvitsin pelkästään maaliin tuloa ja leimat oikein. Aloitettiin, oli aika kylmä ilma ja vedettiin tästä K-pisteeltä ykköselle ja heti kun saan kartan, niin näen, että pitäisikö kiertää kumman puolelta vai suoraan yli. No lähdin yli ja näpit aivan jäässä mäen päällä ja hyvä kun pystyin köpöttelemään sen mäen alas ja sitten mennään ristiin rastiin ja yli ja ympäri ja kierretään rasteja ja mulla tulee, kun ollaan tultu takaisin tänne Malmin kartanon mäen toiselle puolelle, niin tulee mieleen, että ei vitsi, että siellähän oli yksi rasti, missä piti kiertää käydä kaksi kertaa. Ja huomasin, että kyllä, rastit 9-13 on käymättä. Ei muuta kuin uudestaan. Ja opin sellaisen asian, että kun menee metsärasteillekin pimeässä, niin toista kertaa, puoli tuntia myöhemmin, niin ei tarvitse karttaa katsoa. Ja kiersin kaikki kiltisti, nöyrästi uudestaan. Hirvittävän huono aika, mutta tulipahan ne tarvittavat pisteet. Ja voitto! Tässä yhteydessä Malmin kartanossa niin pari sanaa kartoista. Joo, jutellaan kartoista. No niin, ensimmäinen on tietenkin se, että todella hienoa nähdä niin kuin kunnon kartoitusta. Ja silleen, että siellä on niin kuin paikat niillä paikoilla merkattu niihin paikkoihin, missä ne onkin. Niin kuin oikeasti, ne on hyvä laatu. Toden totta. Joo, että kun katsoo kartan pienipiirteisyyttä, niin jokainen vaja, talon kulma, polku, tien, mutka, ruohoilla, kaikki on merkattu. Joo, kaikki ja löytyy. Aidat on merkattu myös hyviä. Niitä kannattaa muuten katsoa sitä aika tarkkaan, että onko se rasti millä puolella aitaa. Totta, on eräänkin kerran ollut se, joskus rastiympyrän keskellä on se pieni piste. Joo. Ilmaisemassa, varsinkin aidan lähellä, että onko se kulmastilanteessa varsinkin, sisäpuolella vai ulkopuolella. Ja ootko ollut väärällä puolella aitaa? Joo, mä kerran leimasin sen aidan yli, mutta mä tunnustin sen kyllä sitten. Tuliko satikutia muilta puistolaisilta? Totta kai, se kuuluu asiaan. Jälkikeskustelut aina niitä hedelmällisimpiä keskusteluja. Joo, mutta kyllä se harmittaa, jos on väärän puolella. Mites, niin mutta sitten taas toisaalta meillä on myös mukana jäseniä, ketä ei niin paljon harmita, vaan on toiminnan miehiä. Yksikin on saanut lempinimen Parkour. Parkour. Piip.
Joo, siinä on taito yhdistää kaksi lajia, molemmat ihan hyviä, parkour ja suunnistus, varsinkin sprinttisuunnistus. Joo. Niin. Mun pitää muuten tunnustaa tässä yhteydessä yksi juttu. Salmisaaressa aikoinaan mä kuljin yhden rakennuksen läpi portaat ja sitten ylös toisen kerroksen, kun mä en tiennyt vielä, että se oli kiellettyä. Ja varmaan sua opetettiin sen jälkeen, että se on kielletty. No en mä sitäkään kertonut kenellekään ennen kuin nyt. Tähän meidän täytyy palata, ehdottomasti. Nimenomaan. Mutta mitäs tälleen, kun puhutaan kumminkin nyt harrastajatasolla niin asiasta, niin tälleen itsellänikin, kun on tällaiset silmälasit aika usein, vaikka moni sanoo, että käytä piilolaseja, mutta aika usein tulee silmälasit päässä juostua. Varsinkin tällainen sää, niin kuin nyt esimerkiksi, sumusta, kosteeta. Ja sitten vielä pimeätä kaikkea. Pimeätä. Ja vielä ei pelkkä se ilmankosteus, mutta kun vähän hengästyy, itse hikoilee, niin kyllähän ne lasit menee huutuun aika nopeasti. Onko sulla lasit vai? Mulla on lasit kans, koska mä näen aika huonosti ilman laseja, mutta sitten mä käytän sellaista isoa luuppia tuossa kompassiyhteydessä, vaikka muuten kompassi ei tarvitsikaan uudeta. Se auttaa kyllä varmasti, mutta mä oon kyllä huomannut sen, että ilman tai siis lasien kanssa, kun ne menee huuruun, niin kyllä täytyy ihan tällaista talouspaperia kantaa mukaan, että aina välillä siihen pyyhkäisee, koska jos hihan pyyhkäisee, niin ei se kyllä ihan kaikkea. Meillähän on yksi toinen sankari meidän puistossa, joka laittaa piilarin aina toiseen silmään pelkästään. No, se on ihan hyvä. No en mä tiedä, mutta kuvittele silleen, että niinku. Mutta kaikki kannattaa kokeilla. Että se kartan lukeminen kuitenkin, kun ollaan harrastajat versus pro-taso, niin kyllähän meidän täytyy joskus pysähtyäkin lukemaan sitä karttaa. Ja muistan itsekin, kun joskus menee ja pysähtyy, kun lase ei oikein näe, niin sitten nostaa lase ja katsoo sieltä alta ja alas, niin kyllä sitä ohi pukkaa porukkaa aika vauhdilla. Taas matka jatkuu. Joo, mutta toinen, mikä on paljon tärkeämpää, minkä mä opin vasta itse asiassa varmaan kolmantena vuonna, oli se, että kannattaa jo ennen rastille tuloa selvittää, että mihin on menossa siitä niin kuin seuraavaksi. Se pätee niin sprinttiin kuin ihan maastosuunnistukseen. No, mutta erityisesti sprinttiin, koska rastivälit on aika lyhyitä, että siinä on ihan sekunneista kiinni väliin. Totta muuten, joo. Kyllä sen on huomattu etenkin erittäin lyhyillä rastivälillä. Eli se, joka on lukenut seuraavan rastivälin ajoissa, niin on aika kärjessä sit siellä tuloslistalla. Sitten täytyy kyllä sanoa tosin, että joskus tämä, kun ajoittaa sen aloituksen sellaiseen hetkeen, että on paljon muitakin juoksijoita, niin siitäkin on kieltämättä jonkun verran apua. Peesausta vai? Joo, mutta ainahan se ei mene putkeen. Sitten joskus peesaa vääriä henkilöitä, että löytää itsensä paikasta, mistä ei haluaisi. Kartalla kannattaa pysyä. Nimenomaan. Kun noi rastipisteet oli niin miehitettyjä lampujen valossa, että mun mielestä noin viimeisiä rasteja ei pystynyt hirveästi niinku pummaamaan, mutta sitä ennellisiä pystyi hyvinkin. Vuonna 2014 neljän osakilpailun sarjalla. Silloin nimi taisi olla Outdoor Athletics. HNC tuli sitten vähän myöhemmin nimenä mukaan. Mä yritin löytää itse asiassa niitä ikivanhoja karttoja ja kyllä mä osan löysinkin, mutta sitten ihan vanhimmat mä oon tainnut jopa heittää menemään. Ja ensimmäistä neljä kilpailua oli kyllä niin koukuttavia, että sitä suorastaan vaan niinku odotti, että pääsee aina niinku, et jes, että suunnistuskausi loppuu ja pääsee aloittamaan HNC-kauden. Että ihan sika hieno juttu. Ja meitä oli alussa aika vähän mukana siinä ja sitten osa tämmöisiä klassisempia metsäsuunnistajia siinä kyselikin, että no mikä juttu toi on, että mitä sä siellä nyt hillut, mutta pikkuhiljaa alkoi sana leviää ja into kasvaa ja siinä vaiheessa, kun me tosiaan introduseerattiin tämä Formula 1 tunnettu pistelaskusysteemi, se oli menoa niin kuin sit sen jälkeen käytännössä, eli sittenhän se on ollut niin kuin jokavuotinen perinne, mitä ollaan sitten innolla vedetty, että on odotettu yhtä paljon kuin joulupukkia suurin piirtein. Että hieno sarja kaiken kaikkiaan. No niin, kohta radalle. Puisto Rules. Puisto Rules. Siisti paikka taas. Ihan mieletön. Tää on Tapio Virkkalan taidepuisto. Arabian rannassa vai Arabian kunnissa nyt tarkemmin menekään. Todella tyylikäs. Puisto TV Studio menee sinne paikkaan, missä on suunnistettu ja mitkä on niinku jäänyt mieleen. Tää on tämmönen pieni labyrintti tässä niinku keskellä Arabian rannan HNC-rataa tältä syksyltä. Ja täytyy sanoa, että tässä oli kaksi rastia ja joutui kyllä niinku melkein pysähtymään kahdestakin syystä. Toinen syy oli se, että tässä on tämmöiset pensasaidat ympärillä ja niiden yli ei tietenkään eikä läpi saa mennä, vaikka voiskin loikkia. Ja toinen syy oli se, että oli siinä niinku lämpötila aika lähellä nollaa ja tässä oli erittäin liukasta ja muistaakseni joku puistolainen veti lipat kunnon. Niin taisi kaatua, todella liukasta oli. Joo, eli siis se 14-15, mä vedin kolmet lipat, niin kuin mulla on lonkka ja polvi ja kädet ja kaikki alta. Sanoisin, että tuli kolmaskin syy.
Se oli kolmas. Tää on niin hieno paikka. Ihan mieletön. Tuli semmoinen fiilis, että hei, stop. Nyt ei tule karttaa, vaan katselet maisemia. Eikö tää näitä HSN hienouksia? Niin, Mika. Uusia paikkoja. Helsinki Night Challenge on tuonut meidät erinäköisiin paikkoihin ja saanut semmoisia elämyksiä aikaan. Olisitko tullut tähän Tapio Virkkalan taidepuistoon ilman Helsinki Night Challenge? Anna mä mietin. En. En mäkään. Aika paljon muitakin sellaisia takapihoja ja sisäpihoja ja kujia ja kanjoneita, mihin ei olisi kyllä niin kuin tullut mentyä. Niitä on paljon. Ja siis tämähän on ihan huippu, että tämäkin paikka, juuri jos se seistään, niin videollakin saattoi näkyä, niin raitiovaunu tulee tuohon oikeasti kivenheiton päähän. Kyllä me tonne jaksettaisiin kiviä. Niin, onko tämä niinku saavutettava oikeastaan tämä tapahtumasarja? Todella. Siis, saavutettava millä tahansa julkisella kulkuneuvolla, voidaan tulla polkupyörällä, kävellen, joku saattaa asua tässä ihan vieressä, että monessa paikassa, jossa on oltu, niin onkin paikalliset asukkaat kyselee, että mikäs tapahtuma täällä oikein on, kun valot, vilkkuja, jengiä juoksee kartat kädessä joka suuntaan. Niin, kyllä. Ja mulla on niin kuin itsellä semmoinen ajatus, että tämmöiseen kaupunkisuunnistukseen on niin kuin helpompi myös tulla niin kuin ihan täysin niin kuin kokeilemaan suunnistusta. Et ei tarvitse pelätä sitä, että metsässä eksyy tai muuta. Että tänne ei nyt kyllä voi eksyä. No, eksymisellä on varmaan monta eri käsitettä, mutta sanan perinteismerkityksessä niin eksyisi jonnekin metsään, niin ei todellakaan eksytä. Että kannattaa niin kuin melkein lähteä tämmöisestä kokeilemaan. Kyllä, ja nimenomaan, että on helppo lähteä. Tästä jos lähtisit jonnekin Espooseen, Sipon suuntaan tai pohjoisen Helsingin alueelle, niin saattaa olla vähän hankalampaa julkisella päästä tai löytää kimppakyyteen tällaisiin tänne pääsee. Mitä, Mika, Helsinki Night Challenge-tapahtumaan pitää niin kuin ottaa mukaan? Tai mitä varusteita tämmöiseen tarvitaan? Varustuksesta? No, kunhan nyt on mukana verkkarit varmaan, koska täysillä vedetään, ei nyt ihan farkuisviittin lähteä, mutta niissäkin voisi mennä. Verkkarit, verkkatakki, sään puolesta sitten vähän pipoa, hanskaa, syksy saattaa tulla kylmääkin keliä. Nyt oli aika lämmin syksy tänä vuonna. Toki kengistä, saat kenka-asiantuntija, mainitsen niistä kohta ehkä enemmänkin, mutta että ehkä joku otsalamppu on hyvä olla, jos lähtee pimeällä liikenteeseen. Enemmänkin ehkä kartan luku. Monessa paikassa suunnistetaan tämmöisessä korttelialueessa, jossa muuten näkee ihan hyvin. Toki sitten Night Challengeen kuuluu se, että välillä tulee haastavampaa, niin ihan pelkällä lukulampulla ei selviä, että on hyvä nähdä vähän paremmin. Mutta aika vähän. Mitä sulla on ollut? Kyllä se tolla menee. Ehkä ne, niin kuin ne mielettömät valoheittimet kannattaa jättää joko kokonaan pois tai sitten säästää niihin metsäosakilpailuihin, koska sellaisiakin on sitten kuitenkin. Niin kuin nyt tänä vuonna oli Taivaskallioilla viimeinen osakilpailu, niin siellä kyllä tarvittiin jo paljon valoa. Kyllä, tosin ei se valo mua kyllä ottanut siellä. Ne kengät. Niin, se on siisti juttu. Sä mainitsitkin tuossa aikaisemmin liukastumisesta tässä, niin mitäs kenkiin muuten liittyy? Niin, se on niinku puistossa oikeastaan tämmönen jokakertainen keskustelu, että no, mikä on kenenkin rengasvalinta, että millä lähdetään liikkeelle. Tässä on niinku oikeastaan kolmenlaisia kenkiä. Et on niinku lenkkarikelit ja lenkkarimaastot, että jos mennään asfaltilla ja on kuivaa vielä, että vaikka vähän jossain puiston nurmikollakin käydään, niin silloin kyllä niinku lenkkarit on oikein. Sitten on tämmöiset, mitä kutsutaan nappiksiksi, eli ilman nastoja suunnistuskengät tai polkujuoksukengät on aika hyvä semmoiseen, että jos on niin kuin märkä keli ja muuta. Ja kolmantena, just siellä Taivaskalliolla viimeisessä osakilpailussa oli niin jyrkät rinteet ja kalliot ja muut, niin kyllä mulla oli nastakengät kyllä siellä ja se oli oikea valinta. Aika samalla linjalla itsekin, että tänä vaan tuli kyllä kaikki lenkkareita, nappulakenkiä ja nastakengät. Ehkä sellaisella kompromisseja, nappulakenkin voi, niillä pärjää kyllä joka paikassa, että se on sitten säästä kiinni, että niitä muuta haluaa. Kyllä. Hei, tää oli Arabian rata. Kyllä. Ihan mieletön mesta kaiken kaikkiaan. Kannattaa käydä niin kuin valosolaitin katsomassa.
tuolla vielä ratikko paikallaan. Ehditään siihen ja se on, nyt lähtee, niin vitsi, sinne meni. No mutta nyt tulee aina. Pistä. On täällä. HNC, syksyn kohokohta. Tuolla on merihaka. Kiitos Markku, mielelläni täällä. Tämä onkin muuten mielenkiintoinen paikka, varsinkin just tämä paikka, missä me tällä hetkellä ollaan. Nimittäin tähän paikkaan on syy. Merihaka, siellä on ainakin kahta tasoa. Joo. No ei täällä enempää tasoja ollakaan, mennään sitten mereen. Miksi tämä paikka just on mukaan? No, katsos, tämä oli legendaarinen. Muistaakseni puolet meidän puistosuunnistajista ainakin kävi tässä kaiteella katsomassa rastia, mikä näkyy tuolla ihan lähellä 5 metrin päässä, mutta valitettavasti tässä on sellainen niin kuin 5 metrin pudotus myös alaspäin. Josta ei varmaan saanut mennä. No, ei ainakaan niin kuin kartan mukaan eikä kyllä niin kuin kenenkään terveen järjen mukaan. Joo. Mut joo, tästä päästään siis aiheeseen nimeltä reitin suunnittelu. Reitin suunnittelu, siihen suunnistuksessa yleensä aika vähän aikaa, että on nämä niin kuin toiset kisat, joissa on aikaa ja varsinkin sprinttisuunnistuksessa, jossa mennään niin kuin sekuntikelloa vasten, niin miten sä Markku suunnittelet oman reitin? Valitettavan vaihtelevasti. Jos aloitetaan siitä, että kun kartan saa käteen ja sitten leimaa ja sitten antaa kartan, niin ensimmäinen on paniikki, että missä on lähtö, eli mistä niin löytyy se kolmio. Se on ollut itselleni ainakin todella hankalaa. Joo. Hyvä, että kompassis tietenkin näkee pohjoisen. No sen pitää olettaa etukäteen. Olettaa, että käyttää kompassis. Sprintissä nyt aina ei ehkä sitä kompassia kannata käyttää. Mitä sä löydät sen K-pisteen? No en oikein mitenkään. Sehän siinä onkin, mutta että no, yleensä se löytyy ennen mitään myöhemmin. Mutta sitten se varsinainen haastehan on siinä, että nyt kun lähdetään katsomaan, löytyy se ensimmäinen rasti sieltä, niin suunnitteleeko niin kuin lähtöä vai sitä rastin ottoa? Joo. Ja mulla on ainakin niin kuin aloittelijana ollut se virhe, että mä suunnittelin sitä lähtöä, että mä vasta jossain vaiheessa tajuan, että ai hitto, että olisi pitänyt niin suunnitella jotain ihan muuta. Aivan. Joo. Se, no, lähtö niin kannattaa panostaa, mutta erityisesti sprintissähän voi käydä silleen, että niin kun jos vertaa niin metsäsuunnistukseen. Metsäsuunnistuksesta hyvin usein kannattaa lähteä niin suunnilleen sinne päin, missä rasti on. Totta. Varsinkin jos katsot kompassin suunnan, niin jos rasti on sanotaan vaikka pohjoiseen, niin kunhan lähdet sinne koillinen luoden välille, niin oot niin hyvillä suunnilla. Mutta sprintissä näin ei ole, koska joskus erityisesti, olisiko tämä kyseinen rastiväli, jossa nyt Merihassa ollaan, niin siinä olisi kannattanut lähteä, ei nyt 180 astetta toiseen suuntaan, mutta ehkä 150 astetta. Kyllä, ja sitten tässä erityisesti olisi kannattanut ensin katsoa, että missä se rasti on, ja suunnitella se rastin otto, jotta ei päädy sitten tänne niin kuin hattuhyllylle, vain todeta sen, että se rasti on tuolla 5 metriä alempana. Joo, se on totta. No miten sitä rastia nyt sitten, pitäisikö ainakin, jos ajattelee omaa suunnistusta ja mitä nyt näkee tällä harrastelijatasolla, niin aika monesti kun on leimannut, niin sitten siinä jäädään katselemaan sitä karttaa jonkin aikaa. Siinä 10 sekuntia helpostikin. Niin, ehkä vähän enemmänkin. Joo, ja sitten varsinkin jos on pitempi rastiväli ja vähän vaikeampi, niin sitten raapii tukkaa pitkä aikaa siinä vielä, että mitä pitäisi tehdä. Se voi olla aika haastavaa. Joo. Mä oon yrittänyt alkaa opettelemaan sitä, että mä yritän katsoa jo seuraavaa rastiväliä, ennen kuin mä lähestyn sitä edellistä rastia. Niin. Mut välillä se ei onnistu, tai eikä useinkaan se ei onnistu. Niin. Mut sitten ilmeisesti Pro tekee vielä sille, että ne suunnittelee niin kuin, ei pelkästään seuraavaa rastiväliä, vaan itse asiassa niin kuin koko reitin. Olisi se hyvä, jos pystyisi vaikka katsoa siinä, katsot kartan ja ennen ekaan rasti olet muistanut sen ja sitten kartta taskuun ja juokset sen läpi. Niin, kartta rullalle ja sitten juokset. Harvoin pääsee tähän. Mutta nappaan tuosta vielä kiinni, että ennen kuin leimaat vaikka nyt sanoisiko rasti kolmosta, kyllä, niin siinä oot jo, tai sanotaan, että siinä vaiheessa kun tiedät tarkalleen missä rasti kolmonen on, eikä tarvitse enää lukea karttaa, vaan ei, voit vain juosta, niin alat lukea jo sitä seuraavan rastiväliä, että mihin kannattaa lähteä ja erityisesti se, että missä se tästä kohdassa nelosrasti on. Että lähdenkö sprintissä ihan päinvastaiseen suuntaan, oikealle vai vasemmalle vai suoraan? Joo. Ja toinen mielenkiintoinen juttu on nämä rastimääreet, että metsäsuunnistuksessa on tärkeä tietää, että onko se niinku kiven takana vai kumppareella vai jyrkänteen reunalla vai missä se on. Että tässä niinku HNC tai sprinttisuunnistuksessa, no tämä on urbaani ympäristö, niin ei se nyt kovin monennäköisiä vaihtoehtoja ole. Siis
se on totta. Ei, ei varmaan ihan niin paljon tarvitse lukea itsestä, että onko se rasti nyt kulmassa vai missä, koska kyllähän se löytyy siitä. Käytännössä aika usein. Paitsi heijastimien kanssa on kyllä joskus ollut pikkusen, niin kuin sanotaan näin, että lisää heijastimia HC-rasteihin olisi semmoinen pieni toivomus, että laitetaan listalle joulupukin listalle näin jouluna. Mutta muutenhan ei ollut mitään ihmeellistä. Kerran oli tosi niin, että jo lähdössä mulle kerrottiin, että muuten sitten se ykkösrastin niin kuin rastipukki on heitetty jonnekin hukkaan. Urbaanisympäristö sattuu tai joo, näkestään. Kyllä niitä rasteja joskus katoaa niin kaupungissa kuin metsissäkin. Todellakin. Tämäkin sitten ilmeisesti löytyi ihan niin kuin vaan aina takaisin, että oli vaan näkänyt sen sinne ilmeisesti suutuspessään. Siellä sattuu. Mites tuossa rastin tai reitin suunnittelusta vielä, niin joskus huomaa sellaista, että saattaa olla kolme rastia hyvin lyhyillä rastiväleillä, puhutaan sprintissä ihan jostain 10, jopa alle 10 sekuntia, mutta ehkä se olisi 20 sekuntia, maks 30 sekuntia. Sitten saattaa olla sellainen niin kuin kilometrin rastiväli. Joo, kuuluisa rytmipaikas. Joo. Joo. No, joiltakin onnistuu toisen vähän, vähän vähemmän. Mulla on itsellä sellainen, että mä nyt yleensä hyvä, että löytyy ne kolme rastia ja sitten taas jatketaan. Mutta hauskaahan tämä on joka tapauksessa. Joo, siinä olisikin sellainen, että todellakin kun tullaan siihen lyhyen rastin väliin, että osaisi sitten, että nyt todellakin on luettu etukäteen ja sitten mennään täysillä. Kun sprintissä ei tarvitse sitä karttaa paljon lukea, jos mennään jonkun pienen pensasalueen läpi, niin eihän siinä kannata lukea karttaa. No eipä, siinä vaan mennään niin silmään mukaan. Niin, tiedetään, että sen, että se on nopeampi keino monesti, niin, että sen kun ruvetaan sitten vääntää niin kuin kartasta tai kompassista varsinkaan nyt. Niin, niin. Sinne vaan, jos sä tiedät, että nyt ollaan tässä, tuossa on puisto. Kyllä. Ja se rasti on tuolla, näkyy rakennus vaikka, että se on siellä kulmalla, niin älä lue karttaa, vaan menet siitä vaan nopeintaan polkua. Ai ai. No, mites? Lähdetään alkuun, vetää uudestaan merihaassa yhden kierroksen. Kyllä, lämmittely taas paikalla. Helsingin Night Challenge. Vihreyttä stadin ytimeen. Helsingin keskustassa Baanalla. Niin, eduskuntatalo tuolla. Kyllä. Ja kamppi. Foorumi tuolla, töillä tuolla. Yes. Niin poispäin. Joo, tämähän oli ihan legendaarisin. Tämä ei ollut tämän vuoden ratoja ollenkaan, mutta tämä on ollut niitä eniten ehkä mieleen jääneitä paikkoja. Tässä on tämä on ensinnäkin Jylhätään kanjoni, vanha rautatien pohja. Ja tuossa on harvakseltaan portaita ja todellakaan ei ole sitten mitään niinku oikaisun mahdollisuuksia mihinkään suuntaan. Eli rastiväli tässä saatiin kyllä mun mielestä aika herkulliseksi täytyy sanoa. Ja sitä todellakin käytettiin. Mä jätän tällä kertaa muistelematta mun omat suoritukset. Ai, mukavassa. Mullakaan kyllä paljon muistelua, mutta siellä oli sellaiset legendaariset välit kuin 5, 6, 7, 8. Niistä ensin 5, 6 oli tietenkin, toinen oli kanjonissa, toinen oli ylhäällä, kun valita, että kiertääkö portaat tuolta vai tuolta. Sitten kun oli sen päässyt, niin 6, 7. Joo, se 7 oli muuten sellaisella Salmisaaren sillan hattuhyllyllä, niin ilmeisesti olisi johtanut jotkut oikotien portaat, mutta mä ainakin päivin kiertää sen talon kyllä sieltä niin pitkän matkan kautta. Niin. Ja luonnollisesti sitten 8 taas oli sitten ihan toisella puolella, että se oli kyllä oikein niin sellainen ratamestari niin kuin helmi. Joo. Joo. Kyllä mullekin oikeasti jäi mieleen, että tää on ihan huikea paikka. Mut hei! Nyt on meidän viides ja viimeinen paikka, missä me nyt vieraillaan tässä niin kuin Puisto TV:n toisen jakson lopuksi. Ja meillä on tarkoitus puhua vähän seuraavasta vuodesta. Ensinnäkin toivottavasti Liikup järjestää myös ensi vuonna HMC. No niin, todellakin. Se olisi nyt arki-iltoihin taas merkitystä, että on jotain tekemistä ja hyvää tekemistä nimenomaan. Me on ollut kiistaisin. Niin. Puistolla on niin kuin huikea kisa Helsinki Night Challengeissa ja se kuuluu oleellisena osana ensi vuoden 2021 kalenteriin. No todellakin, joo. Ja sitten jos mietitään vähän sitä, että minkä näköistä juttua, mikä on ollut hyvää, no hyvää on ollut se, että ne on ylipäätään ollut, eikö niin? Ja reitit on ollut mielenkiintoisia, mutta mitä lisää? Joo, siis ilman muuta niin kuin priimakartat ja priimajärjestelyt siinä mielessä ja niin kuin mielenkiintoisia paikkoja. Mutta ehkä siihen mielenkiintoisiin paikkoihin nyt niin kuin kulminoituu mun mielestä kaiken ydin silleen, että uusia siistejä juttuja. Joo, totta kai. Mehän muutamia mietittiin paikkoja tässä, niin mä heitellään muutamia tässä. Niin, sulla oli ensinnä... No hei, Suomenlinna. No Suomenlinna. Oi vitsi, kun pääsis Suomenlinnaan. No hemmätti sentään. Joo. Sielläkin riittää nimittäin muuria ja kierrettävää ja kaiken näköistä.
Kyllä se kaiken kaikkiaan niin aivan legendaarinen juttu. Ja. Sitten oltiin juoksemassa niinkin eksoottisessa paikassa kuin Espoon keskus ja Suvela. Ja sielläkin kun juoksi ympäri, niin miettii, että se kyllä täälläkään yhtään huonommalta tuntuu tai HSL, siksi se tullaan. Niin. No. Kyllä näitä niin kuin lähiömestoista löytyy. Nyt tällä syksykaudella käytiin tuolla idässä muutaman kerran. Viikissä oli hyviä välejä ja siellä pieniä harhailuja ja sellaisia. Mutta sitten myöskin niin kuin länteen suuntaan. Länteen suuntaan ja ei tarvitse rajoittua nyt mitenkään niin kuin Espooseen tai Kauniaisiinkaan. Länteen yrittää pitemmällekin, että sellainen, mikä voisi olla harkinta-arvoinen paikka, ei ehkä ihan niin kuin joka arki-illan suuntaan. Jos saisi muutaman HNC muualle kuin Helsinki, tai siis pääkaupunkiseudulle, esimerkiksi länteenpäin, niin mikään se vaikka Turku. Oho, Turku! Puoltaista tuntia ajomatkaa sinne. No kyllähän sitä voi sitten käydä. Niin, sitten Kouvola. Niin. Lahti. Tampere. Ajattele siinä niin kuin keskellä, missä on Kosket ja ennen sillat. Nyt ruvetaan kyllä kehittämään, ei pelkästään liikupille haastetta, vaan myöskin niin kuin koko PK-seudun suunnistusväelle. Niin. Silloin sitä ei voi enää kutsua HNC, silloin se olisi varmaan Tampereen Night Challenge. Tehdäkseen. Joo. Sati myös Turkuun. Jyväskylään tämä homma on jo tietysti laajentunut. Jyväskylän Night Challengeissa on ollut huikeita karttoja reittejä ja harjoittanut melkein, ettei ole itse päässyt. No niinpä. Onko meillä jotain muuta vielä, mitä me toivomme? No joo, siis yleisesti tämä niin kuin HNC:ssähän se suola on se niin kuin vaikeus, siis riittävä semmoinen niin kuin challenge-mäisyys, mitä siitä tarvitsisi olla. Eli kyllä se on niin kuin jatkossakin toivottavaa, että se löytyy nyt ratamestarin jippoja. Kyllä mä niin kuin tykkään niistä. Kyllä sellaista vaihtelee. Tässä joku meistä kommentoi sitä, että ei metsää, mutta kyllä mä oon niin kuin sitä mieltä, että se pienet metsäkuikahdukset ja joku kivikon osakilpailu vuosi sitten, ihan huikeita juttuja. Jos metsä rajoittuu puistoon, niin kyllähän se on. Kyllä, mutta hei, tässä niinku liikuville haaste, uusia karttoja, siistejä mestoja ja kunnon haastetta. Nimenomaan, yes. Hyvä. Kiitos vielä muuten näistä vuosista, aivan sika hienoa. Kiitos. Tää oli Puisto TV, toinen jakso, stay tuned. Helsinki Night Challenge, tarkoitettu myös suunnistajille, ketkä ei dominoi pelkällä juoksuvauhdilla. Kuten minä. Niin joo, niin kun te menitte tuossa äsken portaat ylös, mä tulin perässä, niin sit siinä mun vastaan tuli yksi pariskunta, se mies kysyi siinä, että OC Puisto, että mikä hemmetti se semmonen OC oikein on?